Hei vaan taas kaikille, tervetuloa kerran Sonic Adventure DX-pelin pari. Viimeksi siihen, että me aloitettiin Knucklesi-systeemi. Ja nyt me jatketaan Knucklesi-systeemi, eli me etsitään Video Master Emeraldin palasia. Nyt me nähtävästi tässä yksi saa hoitua tämä Knucklesi-homma täysin loppuun, koska ainoa paikka, minne muistaakseni meidän pitää mennä, on juurikin Eggmanin Carrier, jossa niinku päättyy tää Knucklesin juttukin. Vihdoin. Okei, wait, pääsikö mä tänne nyt menemään? Nope. Muistaakseni tuo jääpaikka on kuitenkin yksi niinku kenttä tässäkin pelissä. Tai niinku tässä Knucklesin tarinassakin. No trains are currently in service. No kiva, kiitos tästä. Okei. A huge building has appeared deep in the jungle. Taas! Äsken mä menen sinne saakin jungle. Miten monta kertaa mun pitää niinku tänne mennä? No siis täältähän me Sonicillakin mentiin sinne. Siis se saakin isoon putkeen, joka meni Eggmanin suuhun. Joten, jep, siellä se. Onneksi meillä on Knucklesi, me voidaan lentää koko tässä jutun yli. This is the best! Tää on paras juttu, joka rikkoo koko peli. Tää on Knucklesin lentäminen. Siinä ei mennyt kovin monta sekuntia. Boink! Vaikka me tultiin eri suunnasta, niin me hypättiin tonne sun toiseen puolelle. Näis. Just what I thought. Time to make a house call. Oh my! House call, kuulostaa vähän väärälle. No niin, sit se nousi se Eggkarja. Nää sinällään näyttää vielä, vaikka ne on tosi low resoluutio nämä niinku kutskeiden, niin nää näyttää silti sinällään aika hyvälle. Ottaa huomioon kaikki, minkä ikäinen tää peli on. Now we'll see who so easily tricked. Sinä. I can sense that the emeralds are here somewhere. Cool. Sitten lähdetään etsimään. Miten se meni? Pitikö mennä tänne sisälle mennä? Oh! Täällä on tämmönen vittu oma brändätty vittu. Okei, täällä näkee, että mä ottaan sitä ihan rennosti. Weird. Okei, me voidaan kiivetä. Onko se täällä joku? Cool! Okei! Okei, weird. Ja miksi täällä on niinku on... Miksi täällä on niinku ringsejä? Koska tää ei oo sinä... Tää ei oo se access take. Niin outo, että tässä on niinku ringsejä. Okei, mä haluan sen. Mä haluan kuitenkin ne. I want it! I want the money is mine. Punk. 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 Okei, täällä sittenkö ei ollut mukaan muuta? Oh, täällä on jotain. Mä en päästä tonne. Joten, okei. Eikö se olisi pitänyt tonne mennä? Mä muistan väärin. Tai no, mennään sitten tänne, okei. Se oli vaan näköjään bonuspaikka toi. Joo, tää pitää... Ei voi skipata tätä. Tää vaan pitää transformoituu, blää blää blää. Ah, this thing's always changing. Sä oot nähnyt se vasta kerran muuttuva. Et sä voi sanoa, että se on always. Okei, minne mä menen? En ainakaan varmaan tonne. Toi näyttää ilmiselle tätä kuolemalle. Tähänkään mä en pääse kiipeämään. Joten where do I go? Minne Knucklesi voisi mennä? Herää kysymys, joka on varmasti monen huulilla. Okei, mä menen tänne. Okei, okay. Okei. Mä otan nää. Mä en saa silti yhtä ukkoa, jonka mä olisin sinällä halunnut kyllä mieluummin. Mutta, okei. Okay. Mulla ei kyllä nyt kirjaimis mitä aion minun mun pitäis mennä. Mä muistan, että mun pitäis päästä tonne ylös, mutta miten mä pääsen tonne ylös, koska mä en voi... Mä voin kiivetä sinne. Shit. Mä pääsinkö mä... Oh, pääsinkö mä tästä? Jee, yeah, okei, okay, siellä oli ovi valmiina mulle. Okei, okay, cool. Okei, okay, nappi. En mä tonne tarvinnu. Ovi. Ovi. Okei. Okay. Okei. Okay. Tää ei sinällään mua auta, koska mä en pääse hyppäämään tänne. Enkä mä pääse skiipeämään tonne. Shit. Miksi mulla on lyönyt näin pahasti tyhjä, minun pitää mennä? Come on.
Klanan kanssa pystyt siihen. Mä luotan suun. Okei. Okay. Knuckles. Ja oikeesti mä välillä sanon, että come on, se on niin vitja lähellä. Se on niinku siinä karvan varassa. Okei, okay, antaa olla. Näköjään tää ei ollut oikein suunta. Oliko täällä Tika, kerro mulle. Find the entrance to the sky deck. The Master Emerald is there. Joo, mä tiedätkö, yritän. Mä yritän parhaani. Ei sen täällä voinut olla mitään muuta. I sense the master. Paitsi että se vesi nyt yhtäkkiä tyhjeni tosta. Sure. Okei. Okay. Okei. Okay. Tästä mennään viemäri paikkaan. Jee, mä saatiin yksi ukko lisää. Jee. Okei, okay, mennään sinne. Hop. Ja Skydeck. Jee. Eikä nyt etsitään viimeiset palaset. Here we go. Mikä sä oot? Mikä sä oot? Okei, okay, Knuckles ei jaksa työtä. Okei. Either push or pull the lever to control the ship's tilt. Oh. Miten mä mukaan pullaan? Noin, okei. Okay. En tiedä mitä toi mua auttaa, mutta okei. Okay. Oh. Tässä näillä. What? Oh, työ! Okei. Okay. Mä olisin, että mikä vitti mua ees ampu? Jee, okei. Okay. Se on jossain täällä. Okei. Okay. Come on. Oh god, miten mä pitti lennät noin alaspäin? Okei, okay. Kiitä ylöspäin. Se on lähe. Siinä se on! Pong, jee! Yeah. Seuraava. Where you at? Missä oot? Siellä, noni. Täällä suunnassa on molemmat. Ihan rauhassa, Knuckles. Knuckles, kiitos. Okei, okay, ei ainakaan ylöspäin mie mennä. Se on jollain näillä. Heh, jee! Ja missä viimeinen? Se on nimittäin kanssa ihan tässä lähellä. Onks se... Missä oot? Master Emerald! Where you at? Sielläkö? Missä oot? Sehän tässä... Kun se keltaisella pitäis olla tässä lähellä. Warning, if the ship tilt, doors will open. Watch out for the falling object. Okei, okay, se on tuolla. Jumalauta! Ajatteko mun olla? Kiitos. Okei, okay. Miten mä saan noin ovet auki? Se sanoi, että if it tilts. No silloin mä saan ne auki, mutta miten mä niinkun... Tämä mun tyyli käyvän mitkä painamassa se, niin se switchi eri suuntaan. Kait. Au. Melkein kuoli. Herre, jes. Come on, give. Okei. Okay. Mitä vittiä sana kosteet? Okei, okay, mä menen täältä, okei. Okay. Mä menen täältä. Jos tää pitkän kamera olisi välillä niin mun kanssa toimiva. Mä en tiedä, okei. Okei, elikkä mun pitäis niinku näyttävästi nyt... No voi herra jestas. Me lähetään vittu tilttaamaan saaklivit ja ovi jonnekin toiseen suuntaan, koska tää niinku ei muuten näköjään toimi. No niin, come on Master Emerald, come on, there we go! Yeah! Okei, okay, hyvä, nice! Good enough! Jep, no, se on niinku silleen just ok, niinku Nakasimies, se on just just. All right. Woo! Now, to restore the Master Emerald. Huh? Sä slidat vähän sivuuttaen, Knuckles, jos et tienny. Taas! Flashbacki! No, not again. Knuckleskin alkaa kyllästyttämään jo tähän. Yeah, let's go! Elikkä nyt, jep, me tultiin jälleen kertaan. Moi, ciao! Hey, what happened here? I couldn't stop them. They came, and my father. I had no idea how bad this would turn out. I'm shocked. Look, it's the Emerald. Wait! Kun on kaktiisvit ja
tommonen backstory, vittu. Just kun oli pääsemässä vauhtiin, niin... It's more like a nightmare. Oho. Ei vittu tää ääni näyttele huukkuu. Okei, okay. Me lähetään poikkeen täältä. Boing. Ja mennään tänne takaisin tänne. I finally found all of the missing emerald pieces, but... Sanot hyvä. I still can't figure out that creepy monster. Niin, okei, okay, huh? What's that? Se on taivas. Mikä toi ääniefekti oli? Eikö sä hukuit? Näköis kuulosti, kun se olisi hukkunut, okei. Okay. Eikä nyt me mennään tänne ja tapellaan Kaiosia vasta jälleen kerran. Hello Sonic! Not again. I hate you. Kuulosti ainakin todella niinku uskottavalle. No moi Knuckles! There you are, Knuckles! About time! I will return! Eggman, come back! Yep. I'd better let Sonic handle it from here. He'll do okay. Yeah, hyvä luottamus. Now, I must return to Angel Island and the Master Emerald. Hello! No, it can't be! Tiedä miten pitkä se seiso tuossa, I mutta... I guess he didn't get enough the first time. You can't stop me from restoring the Master Emerald. Yeah! Ja Knuckles on tosissa. Here we go! Nyt ei oo vasta niinku... Ne ei oo tuo... Eggman heittämässä näitä systeemeitä meille, joten meidän pitää nää ite heittää. Yeah, ota siitä! Hä, baby? Wow, wow, wow! What the fuck? Mitä täällä tapahtuu? What? If only you could freeze chaos. Mitä tuossa tapahtuu? Mä vitsi tipuin alas tästä koko maasta. Okei, okay, mä en vitsi. Me lähelle... Aa, ne on aukinaiset nuo kohdat tuossa. Okei, okay, eli chaos rikkoo ne. Eli elää mene sinne. Okei, okay. Ja sinä siinä, kiitos. Ota se. Tai no, voit sä olla siinäkin. Juokset sä siihen? No. Okei, okay, that's fine. Tässä on vielä yksi. Come on. Kiitos. Come on, ota se, kiitos. Ja, come on, se oli niin hyvä osuma. Oho, siellä on uusia iskuja. What you gonna do? Wow. Mä tiedän, mä oon nähnyt tarpeeksi hentä, että tiedän mihin tää on menossa. Tää, okei. Okay. Vähän kiusallinen pysäytys tuossa, mutta okei. Okay. Näin. Come on. Pikku passe heitäs. Yeah! Jaa, häpyski! Hehehehe. Yeah! Miltä nyt tuntuu? Ai, sä jatkat vielä. Njau! Näin, ja uudestako haluat? He! What? Okei, okay, se taas katos me jonnekin vitjan toiseen ulottuvuuteen ja sitten se tuli takas. Sure! Noniin, tiputaan niitä. Nice! Ja ehe! Mikä heitto tuo oli, Knuckles? Sä etes heittänyt sitä! Come on. Ota se kätees. Heitä se! Mitä se tekee? Herra Jumala! Knuckles! I hate you. Mä vihaan Knucklesia niin sydämeni poika. Ota se! Kyllä mä minä välillä sanon, että Knuckles ei tiedä mitä se välillä tekee. Ota siitä. Ai, nyt kun se ei sitten... Anna mulle se yksi. Kiitos. Mistä täällä on niitä hobotteja? Hobotti, tuu siihen. Voi jumalauta. Ei, minä en nyt ruppe kuolemaan. Kiitos. Se menee tonne ulkopuolelle tota koko systeemiä. En mä saa edes niitä. Niin nyt. Ime. Ime se. Kiitos. Ja... Boos! Siinä meni vähän yllättävän pidempään sen takia, koska Knuckles on kukkapää. Knuckles on kukkapää. Se ei vaan halunnut ottaa sitä yhtä niinku robottijärvelle. Eikä varsinkaan halunnut heittää sitä. You're finished. Yeah. What's left now is to return the Master Emerald safely to my island. Hmm. Kun sä oot tossa simppelillä. Jaa, jälleen kerran räjähtää asiat. Katsotaan, koska tämä on sentään niinku
Tää oli traaginen niinku kohta siinä mielessä, niinku miettikin niitä kaikkia eläimiä, mitkä tuolla kyyvissä on ollut robottien sisällä, niitä Eggmanin robottien sisällä. Ne kaikki kuoli tossa. They're dead. Ja ne kasvaa innoissaan, ne menee vittu. Oh, Master Emerald, minun rakas. Anna minulle hali. Koska kukaan muu ei ollut mulle hali. Jee! Yeah. Viimeiset osat. Se oli kolmesta osasta kiinni. This should do it. Perfect. All is well now. Kaikki tämä päivän työssä. The Master Emerald and the island have been restored. Kuulit ihmiset eivät katso räjähdyksen. Ja nyt Emerald Island nousi takaisin ylös. Tai no Angel Island. Miks mä oon sanonut sitä niinku Emerald Islandiksi nyt koko ajan? Mikähän vaivaa mun aivoissa? Varmaan aika moni asia vaivaa mun aivoissa. Tosi outo niinku toi Master Emerald, et niinku what? Niinku miten se niinku voima pitää sen ylipäätään ylhäällä ja sille niinku... I'll probably be on this floating island forever. Ei pieviti kyseenalaista, okei? Okay? Annetaan asia olla. Guarding the Master Emerald again. Sulla on tylsä tuuni. I may not know the whole story behind this. But perhaps it's better that way. I'm at peace once more. Okei. Jee, se oli Knucklesin tarina. Tästä videosta tuli vähän lyhyempi, koska mä viime jaksossa menin vähän ylipitkäkseen niinku se mun normaali ajan, mitä mä oon ajatellut, joten ei se mua haittaa, mutta yes! Me saatiin... Vitti, tää biisi on hauska. Tämä biisi on kova. Ai, mutta jes, me saatiin Knucklesin tarina nyt hoidettua. Enää ei ole jäljellä kuin Amy, Gamma ja Piggy. Eli me ollaan puolivälissä periaatteessa. Ja jos kaikki menee hyvin, niin me saadaan nää jokainen näistä tarinoista aina kahdessa jaksossa vedettyä ja sitten se viimeinen osio niin yhdessä jaksossa, joten... En tiedä, siis pitää nähdä, koska muistaakseni Big the Catin niin kuin tarina ei ole niin kuin pitkä, jos sä saat kaiken toimimaan siinä niin kuin silleen hyvin. Mut se voi pelin randomisaatiosta johtuen niin kuin saattaa joskus pidentyä vähän liiankin pitkäksi niin kuin koko systeemi. Mutta anyway, kiitoksia jälleen kerran, kun olette mukana ja toivottavasti yksin te parantaa tykkönappia tuolta alapuolta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit kaverit tuttu skellempaa. Musiikkapisa oikein kauneen ja nähdään tuossa ensi kerralla ja se on moi moi!